Lispi-hyllin. Taivaan portit auki, kutsun enkeleiden armeijan. Valon sotureista koostuu joukko meidän planeetan. Tää pallopaikka, jossa saat myös kokea sä helvetin. Opit niistä sielusmatkaa läpi syvin henkäyksin. Pimeydessä voimas kasvaa suuremmiksi kuin uskotkaan. Saavuit ajatuksel vielä rakkaus tulee voittamaan. Vaikken enää hiisaakaan, niin vihreätä mä edustan. Sydänchakrat auki loistan, pahuuden tai pallot poistan. Ennen inkarnoitumista tiesit kaiken valmiiksi. Mitä täällä pitää muuttaa, miten sitä edistäisi. Aika, avaruuden aukot, mustat sekä valkoiset. Teki mahdolliseksi gravitaatiomme muutokset. Monet tavat vaikuttavat siihen mitä ajattelee. Hallita sun ajatuksia, ne täällä koittelee. Jos et pysty omilla aivoilla mitään täällä mietiskele, ne pitää kyllä huolen että teet kaikes niiden eteen. Ihmistä on aina ollut helpompi kusettaa kun vakuuttaa et sit on aina kusetettu vaan. Aika alkaa myöntämään, et näin ne hommat etenee. Elitistit uskoo voittoon kunnes totuus valkenee. Sielussasi tunnet myös varmasti sä sen, kuinka jokin siellä kaipaa polulle totuuden. Tiedän se on pelottavaa, miten pelon hallitaan. Avaamalla sydämesi tulet kaiken tajumaan. Olit sitten nuori sielu taikka vähän vanhempi. On tehtäväsi oppi olla huolessasi viisaampi. Älä hätäile, ei meillä oo kiire minnekään. Yhdessä täällä taivaan kappaleella edetään. Vallankumous saapuu kun sen aika on. Murentaen pyramidin terävimmän kolmion. Ne jotka siellä on tai sinne haluaa. Ei taju ettei taivas vaikka pysty ostamaan. Pikapuut taivaaseen, myy, mutta meen. Sadepilvet 3D, kyl niitä ohjailee. Osta, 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 pikapuut taivaaseen. Osta, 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 pikapuut taivaaseen. Rahatalousjärjestelmä yhteiskunnan syöpä. Pankkirisetä toivottelee sulle hyvää yötä. Rahan takia kannata ei elää elämääsi. Mieluummin tehdä sitä minkä kokee tärkeäksi. Ei kukaan rahaa tarvii, vaan mitä sillä saa. Ja sen luomisesta ei koulussa saa puhua. Joskus aikaa sit se oli sidottu kultakantaa. Nykyään riittää että pankki enteriä painaa. Ykköset ja nollat tieto koneen ruutuu komistaa. Aika paljastaa kuka ei niitten valtaa omistaa. Rahanluontioikeus on promillen käsissä. Kohta siru hihassa ei tarvii enää käteistä. Toisin ajattelijoiden tilit on nykypäivää. Jos ei saa olla tava niin ei oo muka huolenhäivää. Kysehän ei oo siitä et me jotain salatais. Vai miten valta-agendan totuus paljastettais. Karma pitää huolen kuka kuittaa lopuks velat. Siinähän sit mietit jäikö velkaa vaiko saatavat. Se mitä saat siitä on kiinni miten paljon pystyt antaa velvollisuudesta vai sydämestäs muita auttaa. Ihminen kuin eläin luonnostaan sosiaalinen. Aivopesun kautta tarvittaes sotilaallinen. Armeijassa opetetaan ihmisiä tappamaan. Ei ihmishenki maksa käskyn haltijalle paskaakaan. Isänmaan puolesta pitäis muka uhrautua vaan siksi että rikkaat voi lisää vaurastua. Hallitus on läpimättä korruptiopesäke. Rahalla se pyörii niinku EU-numpi lisäke. Sitten vielä kehtaa puhuu demokratiasta. Ainuttakaan johtaja on valittu vaaleilla. Pyöröovi-efektillä ukko sisään toinen ulos. Bisnestä ja politiikkaa vittu mikä lopputulos.